Varmaan tavallisimmat mielikuvat, jotka liittyvät kulttuuriperintöön, koskee Egyptin pyramideja tai Rooman kolosseumia tai ehkä Venetsian taideaarteita. Tai sitten Suomen oloissa Suomen linnaa tai Turun linnaa. Mutta ne eivät suinkaan ole kaikki, mitä kulttuuriperintö kattaa. Yhtä hyvin Suomessa voidaan puhua Karjalan piirakasta kulttuuriperintönä, ruokaperintönä tai Suomen pystykorvasta, joka on meille tyypillinen laji. Suomen pystykorvan geeniperintöä tai Suomen hevosen geeniperintöä halutaan suojella. Nekin ovat kulttuuriperintöä mitä suurimmassa määrin.